niin, pikkuleijona pakki Topi Niemelä. On muutama jää alla ja kauden ensimmäinen peli sitten illalla tulossa. Niin millä mielellä täällä Suomen upeassa Vierumäellä? Erittäin hyvällä mielellä, että pääsee pelaamaan pitkästä aikaa ja hyvin äijien kanssa mukaan nähdä taas niitä äijiä tai yleensä arjessa näin. Mukava olla täällä. Tietenkin pääsee pelaamaan vikavuosi junnumaan joukkueessa. Mukava on. No mitäs kesä on mennyt? Onko paikka kunnossa ja mieli kirkkaana? Paikat on kunnossa ja mieli on kirkkaana. Hyvin on mennyt kesäkin. Ottanut vähän rentoa. Nauttinut elämästä. Reilut tietenkin pitänyt muistaa. No niin, kuulostaa hyvältä. Kiitos. Yes.